Niin, ollaan Pitäjävedellä Karjakosken tilalla. Kirkku ja Marko Kuukkanen on täällä emäntä ja isäntä. Ja meillä on täällä lypsykarja. Vähän reilu 50 hehtaaria peltoa viljelyssä ja pellot on luomussa ja karja on tavaamaan. Lisäksi meillä on näitä lampaita. 14 kappaletta ja sitten hevonen on tuonne laitumen perällä. Ja kanoja ja ankka ja kissoja ja koira. Tervetuloa meihin. Tervetuloa.